Sehän laulaa Taake Laiho Kilpi-yhtyeestä. Mutta nyt täällä on tänä päivänä laulanut, taitaa jo vissiin kaksikin keikkaa laulanut tälle päivälle. Kaveri, joka lupautui minun hartaasta pyynnöstäni ja rukoiluistani, lupautui laulamaan tämän, niin minä saan soittaa kitaraa tässä biisissä. Hyvät naiset ja herrat, Jukka Nummi! Kirka! Mitä vielä? Ollaanko me valmiita? Are you ready? Are you ready?
Sehän meni hyvin harjoittelematta.